Viinikan pallon laitalinkki Henri Torkkola. Kaupissa tuli juuri avausvoitto Rusakoista 9-2. Mitkä ovat päällimmäiset tunnelmat? No helvetin hyvä. Avausvoitto on aina voitto. Meillä oli kyllä aika tiukkaa, mutta noin maalit ei vastaisi tiukkaa. Aivan. Teitkö myös 2 maalia? Onko, millaiset siitä ovat? Onko jotain sanottavaa? Sanottu pommi tällä hetkellä. No mitä sä, oot uusi tulokas Viinikan Pallassa, miltä nyt vaikuttaa, että ylipäätään joukkoja, miten sut on otettu vastaan täällä? Ihan hyvin, että pysyy mukana ainakin, että ei ole niin hyvä kunto muilla. Aivan. Ja sitten kuukauden päästä on alkamassa Herrasmies-sarja. Mitkä on tavoitteet sarjalle? No, että saisi ton pelipaidan hankittua, niin pääsis kentällä, että nyt oli lainapaidassa vielä tänään. Siinä on tavoitteet kautta. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.